Mrs. Robinson, Mrs. Robinson, miksi huokailette, miksi olette noin levoton? Mrs. Robinson, Mrs. Robinson, miksi tuupitte, oi miksi olette noin tahditon? Ehkä pelkäätte, että suhteenne nuoreen poikaan paljastuu ja lokaa teidän maineenne. Ehkä pelkäätte, että rakastajanne isäpappa pilaa teidän kaikki liikesuhteenne. Ja menetätte tänään bisnesverkostonne, että hetken hurma vaarantaa onnenne, että tää on huono ennen. Miksi huokailette, miksi olette noin levoton? Mrs. Robinson, Mrs. Robinson, miksi tuupitte, oi miksi olette noin tahditon? Ehkä pelkäätte, että tyttärenne häpäisty ei pääse koskaan huippu-yliopistoon. Ehkä pelkäätte, että rakas poikanne ei pääse ohi tuskaistalle vaan ajan oloon, niin kuin muutkin joutuu odottamaan leikkausjonoon ja tottuu pahan oloon. Te potkitte pihalle butlerin ja ulkoistitte sisäkön työn. Sai kyytiä myös teidän vanha kuljettajanne. On ihmisen osa olla hyödyke. On ihmisen osa olla Mrs. Robinson, Mrs. Robinson. Miksi huokailette, miksi olette noin levoton? Mrs. Robinson, Mrs. Robinson. Miksi tuupitte, oi miksi olette noin tahditon? Jono kyntää, on tavaroilla kysyntää. Ja nuori neiti kassalla ei kaipaa teidän tölvintää. Se parhaansa, se tekee parhaansa. Ja kohta pääsee teitäkin hän palvelemaan. Ja hymyillen hän vastaa teidän halveksuntaan. Hän näyttää teille suuntaa. Hän viittaa leipää jonoa päin. Siellä torrakoita jo jaellaan. Ehkä teidätkin joukkoon pettyneiden saadaan tuntemaan kapinan syke. On ihmisen osa olla hyödyke.